Sentterin paikalle liukuu ikuiseksi lupaukseksi leimattu Jesse Niinimäki. Pitkän etsimisen jälkeen tamperelaislaituri on löytänyt kasvatti seurastaan uuden nosteen uralleen. Läpi kauden Niinimäki on ollut Ilveksen ehdoton ykköshyökkääjä. No kyllä, taas on oppinut nauttiin tästä. On ollut kivaa kentällä ja näitä on kiva mennä hallillekin. Tontin vasemmasta laidasta ansaitsee Tuomas Santavuori. Epäonnistuneen viime kauden jälkeen Tupe löysi itsensä katsomosta ja unohdettujen hyökkääjien listalta. On helppo todeta, että siirto Pelikanssista Poriin pelasti Santavuoren uran. No ainakin toi vastaan on tullut paljon ja itseluottamus sitä kautta kasvanut, niin ne on varmaan ollut pääpiirteet, mitä on kulkenut. Uudesti syntyneiden oikeassa laidassa sähköttää Antti Pihlström. Kertaalleen parrasvaloissa käyneen Pihlströmin itseluottamus oli nollassa, kun peli Ruotsissa ei viime kaudella kulkenut. Pihlström on taas täällä, siitä todisteena 30 nyyttiä. Saanut pelata paljon ja päässyt pelaamaan kiekon kanssa ja saanut vastuuta, että sitä mä tulin hakeekin. Puolustuksen tilkitsee Ville kertaa kaksi. Ville Uusitalo on elävä esimerkki siitä, että huipulle voi kiivetä myöhemmälläkin iällä. S-puolustuksen liideri hyppäsi liiga-askiin 26-vuotiaana ja leijonapaidasta pääkurkisti 30 tuolla puolen. En mä sitten ollut ikinä edes niinku ajatellut, että sinne voisi niinku päästä kokeilemaan. Että olihan se aivan mielettömän hienoa, että sinne pääsi kokeilemaan. Toivottavasti pääsi jatkossa. Hyvin pitkälti saman polun on käynyt myös toinen Ville. Maajoukkue on vielä varakkaalta näkemättä, mutta Kalpassa hankitut perusvarmat otteet ovat saaneet tällä kaudella mukavan lisän tehopisteiden muodossa. Ylivoima on päässyt pelaamaan ja siellähän niitä pisteitä sitten tulee. Viimeistä lukkoa tämän kentällisen taakse ei tarvitse kauaa miettiä. Joni Myllykoski torjuu 26-vuotiaana ensimmäistä kertaa vastuullisessa liigaroolissa. 9-0 pelin Myllykoski löytyy lähes jokaisen maalivahtipörssin ykkössijalta.